Varsinaisten diplomaattisten edustustojen rinnalle Suomi pyrki luomaan itsenäisyyden alkuvuosina kattavan konsuliverkoston eri puolille maailmaa. Konsuliverkko perustettiin käytännöllisiä asioita varten, ajamaan Suomen kaupallisia etuja ja turvaamaan merimiesten asemaa. Lisäksi pyrittiin korostamaan vasta itsenäistyneen maan kansainvälistä asemaa. Finländarna gör årligen nästan 10 miljoner utlandsresor. Dessutom bor hundratusentals finländare utomlands temporärt eller permanent. Haluan matkavakuutuksen. Och livet utomlands innefattar samma händelser som i hemlandet. Man föds, gifter sig och skiljer sig, blir sjuk, dör, blir brottsoffer eller begår brott och röstar. Ulkoministeriö neuvoo matkailijoita auttamaan itseään ongelmatilanteissa. Aina oma apu ei riitä, erityisesti kriisitilanteissa. Suomi tekee yhteistyötä muiden Pohjoismaiden, EU-maiden ja muidenkin maiden kanssa. Hädänalaisten avustaminen on tärkeä osa ulkoministeriön toimintaa. Myös ulkoministeriön 24/7 päivystyskeskus vastaanottaa tuhansia matkailijoiden yhteydenottoja vuosittain. Hyväksi palveluksi on myös havaittu ulkoministeriön ylläpitämät ajantasaiset matkustustiedotteet ja matkustusilmoituksen vastaanottaminen. Ulkoministeriö. 100 vuotta työtä Suomen ja suomalaisten hyväksi.